kaikki. Morjesta vaan teille kaikille. Meikäläinen on Ruppere. Tää on moikka video. Hei. Siellä samoin. Sano moi. Sano moi. Nyt mennään tällaiseen Kuttelettekö tämä trollin on? Se. Kato kuinka outo mun naama on. Joo, ihan hieno. Mun naama on näin joutu. Näytäs meiniä. Oottokoon lähetteekin mun tyypän. Tollanen. Mennään ekana. Vähän laittais renderöintiä pienemmälle. Tiedän löytyykö se kaikilla, mut joillain. Niin jos tieteet. Laitas. Laitan vaatakoukut ja tänne kaikki saa siitä. Arvaa mitä. Vaikka voi tilata paravaa. Niin. Arvaa miten, koska mä laitoin sen kanavan. Joo, kattokaa renderöintiä. Ei oikein taho toimii nyt ihan hyvin. Nyt on vähän kovempaa. Nyt on jo helppo. Joo, mulla on 11. Mä tein sullekin craftingin. Miksi mun toi käsi? Voit tehdä talon. Anna ilmoitteeksi sulle. Mulla on 2 vaan. Laita yksi toi. Laita yksi johonkin. Voit tehdä ulkocraftingiksi tähän. Mä menen tappaa lampaita meille. Miksei me mennä tänne? Täällä on jotain kivaa. Toi voi olla meidän uima. On vähän hiljempaa. Mä kuuntelin tässä vähän musiikkia. Mä en hetkeksi tässä. Ei haittaa. Mä laitan musan päälle. Joo, se kuuluu asuneille. Älkää ihmettelkö, jos teille ei kuulu musaa. Sehän on sen pädissä. Millä se pelaa. Siellä on kuulokkeet päästä. Mä otan ruokaa. En puhu mitään, mitä kaikkeen keneytys tapahtuu. Vähän tuossa puhuin näksi. Jere, mä kadottiin jo sen craftingin. Onneksi mulla on crafting. Siinä. Mä haluan vaan lampaita, mut kanoja.
kuuluuko. Kuuntelee vähän. Minä kuulen, mutta en tiedä kuuluuko videossa. Oduro. Voi tässä porsaitakin kerätä. Ei miksi toi possu seurasi? Joni, sulla on töllä possu. Tiedän. Se häipyy. Asu koko ajan tuohon, ei. Niin vaan. Että loppuu siitä. Ja vähän logittaa tätä. Joo, te. Ja se laitetaan ovi. Koska ei pääse sisään. Mitä sinun vihollinen? Paitsi pääsee sisään. Toi on ruma puu. Ja Ei symmetrisesti. Ihan sama. Koska mettrisyydellä. miksi meille kaksois? Menen taas hetkeksi pois. Ja pikkuinen. Ai vaihtamaan musaa. Ottaa ja huono. Mä en jaksa enää istua. Taas jää eka video. Jos joku ei vielä tiedä. Jos joku ei tiedä, niin se pönttä. Elikkä no, tää video taitaa olla tässä. Se olisi moro. Sanotpa sääkin moi. Moi.